Moi! Mä oon nyt pitänyt tässä pienen tauon, mutta pitkästä aikaa taas täällä kuvaan videota. Pahoittelen tästä valaistuksesta, koska mä kuvaan tätä illalla ja mun huoneessa on tosi huono lamppu, joten piti laittaa pöytävalo päälle. Mä näytän tänään teille, kuinka tehdään tämmönen, en mä tiedä, joku arpakuutiosysteemi juttu. Eli täällä on numeroita 1–8. Ja sitten kun tämmöisen numerolukun avaa täältä, niin sieltä paljastuu joku teksti, jonka voi sitten itse sinne keksiä. Ne voi olla jotain tehtäviä, tai sitten ne voi olla ihan vaan niin kuin jotain, että rakastan sinua tai tykkään sinusta tai mene pois tai jotain kaikkea mahdollista, mitä nyt vaan keksii käyttää mielikuvitusta. Sä tarvit sakset, mikäli sun paperi ei ole neliönmuotoinen. Ja sitten jonkun kynän, millä kirjoittaa siihen. Eli ihan ensiksi mä leikkaan tästä paperista 4 taittamalla tämän kulman tonne, sille että tää on täältä tasaisesti. Ja painamalla tästä tämän taitoksen tiukkaan. Ja sen jälkeen leikkaamalla tästä tämän. Kun tää on leikattu irti, niin tätä ei tarvita enää. Niin sen voi laittaa pois. Kun sä avaat tän, tää näyttää tältä. Eli toisin sanottuna me tarvitaan tähän viivat vielä tästä ja tästä ja tästä. Sellaiset apuviivat. Ja toisin sanottuna taitat sen tälleen kolmion muotoon. Sen jälkeen viet tämän kulman tänne toiseen kulmaan. Painat taitoksen. Ja sen jälkeen vielä uudestaan. Ja sit avaat tän. Nyt meillä on kaikki nämä taitokset tässä. Sen jälkeen jokainen näistä kulmista taitetaan tänne keskelle. Näin. Ei haittaa, vaikka nämä kulmat ei menisi ihan tasan kaikkialta. Ei mullakaan mene. Nyt meni aika hyvin. Tuossa mallikappaleessa ei mennyt niin hyvin. Sen jälkeen käännät tämän ympäri. Näin. Sen jälkeen täytät nämä kulmat täältä tuohon keskelle. Näin. Nyt pitäisi näyttää tältä. Tän jälkeen me tehdään tähän tää muoto. Ja se tulee ihan vaan avaamalla tää paperi tietyllä tavalla. Se voi olla aluksi hankalaa. Sä laitat jonkun sormen tänne ja painat tämän näin. Tässä voi koittaa erilaisia jotain taktiikoita. Mä itse teen tällä taktiikalla. Näin. No, välillä ne on hankalampi painaa ja välillä helpompi. Tää meni nyt aika helposti, toi mallikappale ei mennyt niin hyvin. Näin. Sitten sä painaa nämä kärjet yhteen. Täältä. Tälleen. Ja painella tän täältä. Tiukaksi nämä. Ja näin. Kuutio toimii siis sillä tavalla, että sä täältä näin avaat tälleen pitämällä nää yhdessä
nämä yhdessä ja sitten laitat kiinni ja pidät nää yhdessä. Tästä. Sitten tulee tämmönen. Sitten sä vaan voit laittaa sen uudestaan näin. Tälleen. Miten se oli ennen avaamista. Kirjoittaa näihin numerot. Avata nämä luukut, kirjoittaa sinne jotain. Sen jälkeen tämä menee helposti tälleen takaisin tähän muotoon. Ja sitten sä voit kysyä sun kaverilta, että se sanoo, tai niinku pyytää sitä sanomaan jonkun numeron, vaikka 2. Sitten teet 1, 2. Ja sitten sen jälkeen valitsemaan näistä numeroista yhden ja sit avaat sen luukun ja katsot mitä tulee. Mä itse käytän sitä tällä tavalla, mutta tietysti siihen voi keksiä kaikkea mahdollista. Niin kuin aina, jos sulla on jotain videoideoita, niin sä voit kirjoittaa kommentteihin jotain kommentoitavaa. Niin kirjoita kommentteihin. Tykkään lukea kommentteja. Ja niin, eipä mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!